sekin on aina hyvä, että mitä nyt sitten johonkin nettiin levittelee näitä omia sekoiluja, niin joku ei keksi mitään muuta valittamista, että miksi näitä idiootteja pitää hoitaa sitten sairaalassa minun verorahoilla, mutta minulla on hyvät vakuutukset, ei mene penniäkään sinun verorahoilla. Tervetuloa uuden Meininkipaja-podcastin pariin. Mä oon Myöhäsen Teemu. Keituri Olli, terve. Ja tänään meillä on täällä vieraana Kasper Kumpulainen. stunttiukko henkeen ja vereen. No vois sanoa, että stunttiukko tai temppumies tai puuhamies. Puuhamies, puuhapete. Ja vielä hengissä, Niin, sekin vielä. Sekään ei ole itsestäänselvyys. Ja tämä on muuten mun ensimmäinen tämmöinen podcasti, Okei. niin miettikää, jos jätän tämän viimeiseksi, niin Niin. tulee arvokas. On, ja siis mehän olemme vilpittömän kiitollisia tästä. Kiitos Kyllä. vaan kovasti, kun pääsit paikalle. Kyllä. Ja kerrankin joku, joka ajaa jollain pörisevällä niin kuin minä. Tässä voidaan katsojille heti alkuun sanoa, että mä en ole siis koskaan ajanut edes mopolla. Että tästä päästään. Edelleen se on semmoinen homma, että Se pitää se korjata. vielä järjestetään. Siitä et pääse Me luistamaan. palataan myöhemmin vielä, että meillä on ollut tarkoituksena tehdä semmoinen niin kuin spesiaalijakso aina jokaisen vieraan kanssa, että tehdään semmoinen vlog-tyyppinen niin kuin, erikoisjakso. Silleen, Niin, että siis jollekin tai jostain heille omin. Niin. heille tyypillisestä asiasta, niin kuin, jos keksitään joku tämmöinen mopoihin liittyvä tai sitten sytytetään joku tuleen. Tai... Pistää sut tulee ja ajamaan mopoa samaan aikaan. Jep. Ai, että Klassinen. saisi niin valtavaa tyydytystä sen kuvaamisesta. Ei Niin. vaiskaan. Miten sulla lähti tämä niin temppuhomma? No mä oon pienestä asti aina tykännyt hyppiä trampoliinille ja hyppiä uimahyppyjä ja tehdä kaikenlaisia temppuja. Ja sitten kaksipyöräiset on vienyt mennessään ja siitä se on sitten jalostunut tää että tää on vähän ollut semmoinen harrastus aina ja elämäntapa. Joo, se kuulostaa ihan tutulta. Mutta siis siinä kohtaa pitää saada mopokoja niin kuin fillarille. Nämä pystyy polkemaan niin kovaa, että saisi ilmaa tarpeeksi johonkin hyppyyn. Niin. Tai sitten ei pääse niin kuin kuvauspaikalle, vaan niin kuin, että sinne pitää päästä freesinä, et voi tehdä jotain hölmöä. Mites sä oot näytellyt leffoissa ja tehnyt muutenkin mediahommissa niin kuin yhteistyötä paljon, niin mistä toi on, niin kuin, onko tää niin kuin perinteinen polku, että on kaveritten kanssa ensin kuvailu jotain juttuja vai miten sä oot niin kuin päätynyt tekemään? No siis paljonhan mä en ole tehnyt mitään leffajuttuja tai muitakaan yhteistyöhommia, että mä en ole koskaan yrittänyt siitä tehdä semmoista ammattia, että mä oon halunnut pitää nämä mun stunttihommat ja temppuhommat semmoisena harrastuksena, koska mulla on aina tuntunut siltä, että aina kun yrittää työllistää itseänsä jollakin, niin sit sitä herkästi hävii semmoinen palo ja mielenkiinto. Kyllä. Ja sitten mä varmaan yritän liikaa. No joo. Totta. No se on ehkä sitten lähtenyt siitä, että on kavereiden kanssa kuvailu ja sitten ihmiset on tykännyt sitä tekemisestä, sitten mä oon vähän jalostanut sitä silleen, että mä oon muutamia leffastuntteja tehnyt, mutta sitten kun mä en ole semmoinen, että useimmat leffastuntit on taistelukohtauksia ja muita tämmöisiä, niin sitten taas se kamppailulajit tämmöinen ei ole se mun juttu tai mitä mä haluan tehdä, että mä oon se jätkä, että jos joku käsikirjoittaa leffaa ja sitten se käsikirjoittaa sinne stuntiin ja sitten se miettii, että onkohan tää millään lailla edes mahdollinen, niin sit pitää soittaa mulle. Joo, totta. Toihan on hienoa. Arvostan erittäin paljon. Mutta tässäkin vaikka mitä ollaan oltu yhteisiä projekteja toteuttamassa, että on sytytetty sua tulee ja oot hyppinyt liikkuvasta jahdista ja mitähän näitä on ajanut mopolla betoniporsaaseen ja muita, että monen tyyppisiä hommia on, mitä oot tehnyt. Onko jotain, mitkä on mieluisampia, mitä teet suosikkistunti. Niin, suosikkistunti tavallaan. Suosikkistuntti, no kyllähän paljon on hyviä stuntteja, mutta paha sanoa, että mikä on suosikki, mutta kyllä mä oon aina tykännyt Piisen Mafian kanssa touhuta, että kun ne on niin samanhenkisiä tyyppejä ja sitten yleensä ne jotenkin aina käsikirjoittaa sellaisia uimahyppyteemaisia stuntteja, niin niistä mä oon kyllä tykännyt. Joo. Onko se jotain, mitä et lähtisi tekemään? Jaa, no kyllä mä yleensä osaan vetää ne omat rajani silleen, että jos se tuntuu siltä, että ei
riski ja reward kohtaa siinä, niin, ja sitten jos on niin kuin oikeasti semmoinen, että siinä niin kuin on riski niin kuin vakavasti teloa itseensä, niin kyllä mä niin kuin tiedän, että mihin mä pystyn, että pystyy sitten vetämään ne omat rajat. Mitä sä teet sitten niin kuin päiväduunina? No mä teen pääosin niin kuin vesikattojen kuntotarkastuksia, niin mä tässä Helsingissäkin pyörin tuolla katoilla ja otan kuvia ja teen niistä raportteja, että mitä sinne pitäisi korjata ja milloin se pitäisi uusia ja tämmöistä hommaa. Pääsee niissäkin vähän kuitenkin kiipeilemään. Pääsee vähän kiipeilemään, mutta se tehdään sitten töissä ei viti temppuilla. Siellä tehdään kaikki silleen turvallisesti. No joo, mutta ei sekään nyt varmaan ihan kaikki homma ole se niin katoilla pyöriminen tai muu. Itselläkin niin ihan järjetön korkeapaikkakammu jostain tullut, niin siis ei jonkun katon niin harjalla niin tasapainoilu edes valjat päällä, niin välttämättä olisi just meikäläisen kutsumusammatti. Mulla on tosi paha korkeapaikan kammo, niin silleen tässä just ollaan hyvä tämmöinen niin vastakkainasettelu, että 2 tyyppiä, mitkä ei uskalla kiivetä tikkailemaan ja sitten yksi tyyppi, mikä työkseen, ei nyt hypi katoilla, mutta... Kun mä en tiedä, että missä se raja niin itsellä menee, koska mä muun muassa, että on hypännyt niin 10 uimahyppyjä niin tolleen noin, että ei se ole aina ollut, ja sitten tavallaan, niin kuin, että kyllä mä vielä voisin 10 hypätä, mutta jotenkin sen yläpuolelle, niin sitten tulee sellainen, että ei käy. Ja sitten lentokoneessa ei taas ole mitään. Niin, mutta sitä ei ehkä hahmota. Niin, en tiedä mikä, siinä on joku sellainen... Niin kuin... Mutta tekin olette päässyt vähän niin kuin eteenpäin tästä sitten jakkaralle, että kalattiin. Niin, se on totta. Ei, kyllä tässä pitää kuitenkin pikkusen puristaa tätä. Mutta tässä on näitä jaksoja kuitenkin tehty jo, niin kuin ne meidän harjoitusjaksot lukuun ottaen, niin onhan näitä varmaan 30 jaksoa tehty kuitenkin. Tässä on ollut veteraaneja. Kyllä, että ensimmäiset jaksot kuvattiin lattialla. Mutta nyt ollaan jo jakkaralla menossa kuitenkin. Ja totako et aio leikata? En aio. Jumalauta. Mutta joo, niin kuin lentokoneesta hypätessä siinä on jotenkin ollaan niin korkealla, että sitä ei niin kuin jotenkin ihmismieli edes tajua. Että... Siis se olisi hieno kyllä koittaa, mutta se, että niinku, mulle tulee väistämättä se mieleen, että menenkö minä jossain vaiheessa sellaiseen lukkoon, että mä en saakaan tehtyä oikeita asioita. Se on hieno kokemus. Käy kokeilemassa, käy hyppäämässä tandemhyppy. Siis en pidä mahdottomana. Se olisi oikeasti kuitenkin, niin kuin, ei tässä enää nuorutakaan, niin se on semmoinen, mitä en ole vielä koittanut. Mä oon kuitenkin aina lähtenyt kaikkeen mukaan, mutta toivon vielä kokematta, että en tiedä hitto. Sama benchihyppy en ole hypännyt ikinä, vaikka niin tyyliin kaikki kaverit on. Niin en ole. Vieläpä siis, niin kuin, no tää nyt taas kertoo, millainen ihminen sitä on, mutta siis kaverin polttareissa, niin hänhän pelkää vielä enemmän korkeita paikkoja kuin minä, niin hänen silmät sidottiin ja se oli autossa siis Lappeenrannasta tuonne Mikkeliin ja siellä on se joku, tai ennen oli ainakin joku powerpark tai joku, mikä nyt onkaan, niin siellä oli benchihyppy. Niin siis se luuli, kato, kun sillä oli vielä nuo radiopeltorit päässä, että se ei yhtään tiennyt missä se on, niin tavallaan keinuteltiin ja muuta. Se luuli, että se on veneessä ja sitten sillä oli vehkeet päällä ja kaikki ja niinku, se luulee tietysti, että niinku, kato noita pelastusliivejä ja muuta, niin arvatkaa, kun se lähtee se side silmiltä ja siinä on 30 metriä tyhjää. Mutta Ilkka hyppäsi ja olen ylpeä, että tästä on monta vuotta aikaa. Mä toivon, että hän on jo armahtanut. Mutta joo, kyllä mä sanon, että benchihyppy on pelottavampi kuin se niinku lentokoneesta hyppääminen. Varmaan tandemhyppyä ei itse kovin pahasti voi mokata. Niin. Älä sano. Ootko minkä verran sitten tehnyt tommosia niinku laskuvarjohyppäämistä tai muuta? Laskuvarjohyppäämistä mä oon tehnyt semmoisen 3-4 vuotta. Ja sitten taas tää lentokoneesta hyppääminen, niin se ei sitten loppujen lopuksi ole se mun niinku intohimo, että kyllä se... Eli se on sitä base-tyyppistä. Joo, kyllä niinku base-hyppääminen on se mun intohimo ja sitä mä niinku rakastan base-hyppäämistä. No sit se on varmaan just sellaiset sävärit niinku... Ehkä se on vähän sellaista, että sitä pitää kuitenkin etsiä aina jostain vähän lisää, koska ei niinku kaikkea, niinku asioihin turtuu. Mutta no se on ehkä hyvä silleen, jos niinku uimahyppymaailmaa miettii, niin semmoinen, että niinku se skydive ja lentokoneesta hyppääminen on niinku se, että hypätään uimahallissa uimahyppyjä valvotussa olosuhteissa ja et saa tehdä tiettyjä asioita ja kaikki on vähän niinku silleen suht turvallista, mutta sitten taas sä meet hyppää niitä uimahyppyjä niinku
kallioilta ja Joo. silloilta, niin sitten taas sä joudut itse vastaamaan kaikesta omasta turvallisuudesta ja ottaa vastuun kaikesta. Ja, ja niin siitä vastuun ottamisesta sen verran, että äsken keskusteltiin, eli sä oot ommellut itselle liitopuvun, ja se jos mikä on niin kuin mun mielestä sellainen niin kuin luotto omaa tekemiseen, että ei meikäläisen taidoilla, niin ei silleen, että mikäs tuo muhkurauku putoo tuolta? No parastahan tässä on se, että mä oon siis ompelukonetta käyttänyt viimeksi joskus ala-asteella. Ompelukoneen ajokortti. Ompelukoneen ajokortti on suoritettu, ei ole enää tallessa. Mutta sitten mä taas suunnittelin tämmöistä motocross-base-hyppyä. Joo. Niin mä halusin siihen tehdä motocross-pyörään oman varjon, niin mun piti siihen pyörän satulaan ommella semmoiset läpät, että mä saan pakattua laskuvarjon sen sisälle. Joo. Niin sitten mä laskelmoin, että no tuo ompelukone maksaa reilu huntin, että jos mä tämän penkin vien jollekin ompelijalle tehtäväksi, niin se maksaa vähintään sen verran. Että mulla on sama ostaa ompelukone, että ei se niin vaikeeta ole. Ja sitten mä voin tehdä sillä ompelukoneella muutakin. Kyllä. No sitten siinä neulat katkeili ja kaikkea ja ei oikein osannut ompelukonetta käyttää, mutta valmista tuli ja laskuvarjot pyörässä toimii ja sitten on vähän ommellut sitä sun tätä ja tuli sitä liukupuvustakin semmoinen ihan oman näköinen. Mutta katsotaan, miten se toimii. Niin just ehkä se toiminta. Käytännössä vielä. En ole vielä käytännössä testannut, mutta hänhän on täällä. Niin, totta. Toivottavasti vielä. Mutta siis toi on huikeeta. Pakko sanoa ihan niinku ihan mieletöntä. Ei paljon on tullut tehty itsekin niinku kaikkea, siis no tietenkin Dudsonit ja kaikki tommoset ja Jackassit on katsottu ja pakkohan niitä oli itsekin tehdä kaikkea typerää silloin nuorempana, mutta ei toi liitopukuhomma ja laskuvarjohommat, niin ne on niinku multa jäänyt ihan totaalisesti. Ihan sama mikä on sisältänyt hyppyjä tai vettä tai laskee mistä tahansa korkealta tai mitä vaan, mutta noi on niinku jäänyt tekemättä, että äijä on kyllä vienyt paljon pidemmän. Siistiä. Miten sä näkisit, että miten, jos joku haluaisi lähteä opettelemaan tai kiinnostaa tuommoinen niin hyppääminen, niin miten kannattaisi lähteä niin harjoittelemaan? Puhutaanko nyt laskuvarjohyppäämisestä? No, vai ihan mistä tahansa hyppäämisestä? No, kyllä se aina on hyvä aloittaa niin kuin sieltä, missä se on turvallinen harrastaa, että jos vaikka uimahyppääminen, niin sillä uimahallista ja sitten aloittaa sieltä matalimmalta korokkeelta ja sitten pikkuhiljaa, kun tuntuu hyvältä, niin sitten hyppää vähän korkeammalta. Lentokoneesta hyppääminen sitten taas niin hakeutuu laskuvarjokurssille, niin siinä muutaman päivän kurssillakin pääsee jo hyvin hommaan sisään, että miten se homma toimii. Mutta eihän toi ihan ilmastakaan toi tommonen edes siis pitäähän olla varjot ja hommat ja kai nekin pitää tarkastuttaa määräajat, mitkä semmoisen kulut on. Joo, mutta siis no lentokonehyppääminen ei loppujen lopuksi ole hirmu kallista, koska siinä ne on kerhotoimintaa, niin kukaan ei tee bisnestä, että siellä ei oikeastaan kukaan vetämässä välistä. Alkeiskurssillehan pääsee 350–400 euroa ja sitten siihen kuuluu se 1-2 hyppyä ja sitten sä sen koko ajan, kun sä olet oppilas 20-30 hyppyä, mitä siihen nyt tulee, niin sä saat sitten lainata kerholta vehkeitä, sä saat ne ilmaiseksi lainaa ja sitten sä vaan maksat niistä sun hypyistä, mitkä maksaa 15–50 euroa riippuen vähän hypystä, että mitä se vaatii. Muistan vuosien varrelta, kun base-hyppy oli aika paljonkin otsikoissa, oliko Iiro Seppänen, hänen nimi nyt on tämä taikuri, niin sehän kävi leiskauttamassa muutamastakin paikasta ja siitä tuli aika isot otsikot. Eikö se Yhdysvalloissa jonkun talon katoltakin tempassut jonkun vähän, oliko nyt niin, että vähän turhan matala oli se talo, minkä katolta se hyppäsi, jotenkin tälleen se oli. Tuli aikamoinen mä en tiedä tuosta, mutta Iirokin on ollut kyllä aikamoinen puuhamies, mitä on sen tarinoita lukenut. Joo, siis tästä on aikaa paljon, vaan jotenkin tuo base-hyppy niin tuli siitä mieleen. Jotenkin tälleen se kuitenkin oli, että siitä tuli ihan otsikoita jonkun verran, että hän päätti vähän leiskauttaa. Kyllä. Et monta kertaa siis se mielletään laittomaksi toiminnaksi se base-hyppääminen, mitä sehän ei siis ole, vaan sehän on omaehtoista toimintaa. Hyppääminenhän ei itsessään ole laitonta, ainakaan Suomessa, mutta sitten taas kun nämä hyppypaikat on Suomessa aika rajalliset, niin sitten vähän joutuu silleen omilla luvilla toimimaan, niin sitten myös on silleen
jos haluaa suojella omaa harrastustaan ja haluaa hypätä vielä jatkossakin niitä paikkoja, niin Suomessa ollaan silleen suht hiljaa siitä, että mistä hypätään, mutta niin kuin perushyppypaikkoja, niin kuin antennit ja piiput ja talot ja näitä nyt on. Ja Suomessa on hyvin matalia kallioita sitten, että niitä just pystyy hyppäämään, mutta se ei niin kuin ole kovin järkevää. Siis mutta kyllähän maailmalla on, niin kuin puhuit, että olet hypännyt muuallakin, vaikka Euroopassa, niin kyllähän nyt vuoren rinteeltä ei rupea olemaan sen verran matkaa. Että se on taas vähän eri laji kuin täällä meidän Suomessa. Suomessa harvoin sitä liitopukua tarvii. Ei saisi käsiä sivuun. Jaha. Alkaa sataa lunta sitten. Okay. Mikä olisi vielä semmoinen, minkä haluaisit niinku koittaa? Mitä et ole vielä, niinku, olisi se nyt sitten hyppyjen saralla tai millä vaan, niinku, että mikä olisi vielä semmoinen saavuttamaton? No. Tai missä? Nyt kysytte kyllä pahoja, kun mulla esimerkiksi niin kuin viime vuosi oli semmoinen, että mä taisin johonkin mun Instagram-storiinkin vähän päivitellä jossain vaiheessa, että mulla on siis ollut paljon unelmia, mutta viime vuosi oli semmoinen, että missä niinku semmoisia suurempia unelmia tuli niinku toteutettua niin monta, että loppuvuodesta tuli semmoinen vähän tyhjä olo, että mitäs tässä nyt sitten, että sitten vähän niinku yrittänyt vaan nauttia harrastuksesta, koska mä aina... Toihan on ihan mahtavaa, että pääsee siihen pisteeseen. Kyllä. Unelmat on kuitenkin saavutettavissa, jos tekee töitä se eteen. Kyllä. Että niin kuin mä muistan jostain niin yläasteajoilta niin base-hyppääminen on ollut semmoinen mun unelma, niin sitten vaan joku päivä tajuaa, että no nyt mä oikeastaan voin tehdä ihan mitä mä haluan. Totta. Sulla on kuitenkin freestyle motocross taustaa, on nyt base-hyppäämistä, on stuntia ja mikä on pahinta, mitä on käynyt? Ai niin kuin pahin loukkaantuminen vai? Niin, siis vaikka ihan pahin henkinenkin trauma. Ei no siis pahimpia henkisiä traumoja on kyllä ne, kun on joku kaveri loukkaantunut. Et silloin niin kuin ihan mielellään ottaa sen kaverin paikan, joka kituaa siinä maassa. Mutta niin kuin itse on silleen suht vähillä vammoilla selvinnyt, että freestyle motocrossissa niin kuin eniten kolisi, että on katkonut nilkkaa ja vähän kaikenlaista kolhua tullut ja päätä lyönyt ihan liian monta kertaa. Varmaan sen takia niin sekaisin nykypäivänäkin. Niin on ilmaksi tuo Teemu on niin terävä kuin itselläkin vähän viskannut. Mutta joo, jos niin kuin on ollut oikeasti semmoinen tilanne, että kaverilta on mennyt henki lähtenyt, niin ne on ollut kyllä niin kuin henkisesti kovimpia paikkoja. Sitä ei ole kyllä kiva seurata niin kuin vierestä, ei todellakaan. Ei maha mitään niin kuin tavallaan. Joo. Ei tullut edes sitä äsken ajateltua, mutta tuli sanottu ääneen. Mutta niin kuin on ollut niin kuin semmoisessakin tilanteessa, että kaveri on niin paskana, että niin kuin sitä ei vaan voi liikuttaa. Ja sitten vaan pitää vaan odottaa. Ja ne on pitkiä ei voi tehdä mitään, ne on pitkiä minuutteja. Mites noista, onko mitään omaa tuotantoa sellaista, mitä haluaisit niinku julkituoda, tai mitä te olette joskus kuvannut vaikka tuonne ihmisille jaettavaksi? No siis, mulla on ollut kyllä haaveena semmoinen, että mä tekisin dokumentin joku päivä. Mehän voimme ehkä auttaa tässä. Joo, se on hyvä. Ja paljon on sitten semmoista materiaalia, mitä ei ainakaan vielä viiti julkaista. Joo. Siis, se on sieltä niinku, tavallaan, niinku, onhan artisteilla B-puolia ja muuta kaikkea, mutta siis että kuitenkin tarinoita ihan selkeästi on, niin vähän hienoa, jos ne ikinä saadaan niinku, tavallaan ihmisille niin jaettavaksi. Koska ne on aina sellaisia, oli nyt vaikka sellaisia, että menee vähän huonomminkin, niin aina ne jotenkin rikastuttaa jotakuta toistakin. Kyllä. Joo, mä oon yrittänyt silleen tässä viime vuosina tehdä silleen, että aina kun on ollut jotain pientä elämänmuutosta, niin mä oon kuvannut itselle semmoisen vähän niin kuin V-logi-tyyppisen talteen siitä. Kyllä. Pitäisi varmaan kovaa levyä päivitellä, että pysyy tallessa. Kyllä. Niitä voi olla sitten hauska hyödyntää joskus, jos se dokumentti tulee. Kyllä. Lähtisitkö jollekin tällaiselle vaikka Dakariin tai johonkin, missä saisi ajella jollakin pärisittimellä, mutta pitäisi ajaa ihan helvetin kovaa ja helvetin kauan? No, en mä kyllä niin mahdottomuutena pitäisi sitä, mutta kyllä se treeniä vaatisi. Joo, sama. Siis sain kutsun tuossa kaverilta, eli tähän, niin, mikä tämä on tämä Mongolia-ralli. Eli lähtiköhän se niin, että se lähti Prahasta ainakin yksi lähtö ja sitten piti Mongoliaan. Niin ei saa käyttää teitä ja
auton pitää olla mielellään kaksivetoinen ja ei saa olla, niinku, se pitää se moottori olla pienempi kuin 1,2 litraa. Ja ei saa käyttää julkisia teitä ja mitä kaikki, ihan älytön tommonen niinku endurance ralli ja ihan paskoilla vehkeillä. Mä sanoin, että lähen, ihan varmaan lähen, pakkohan se on lähteä. Niinku. Mä sanoin, että joku ladaa vaan, niin kato, ei muuta. No mutta siis pakkohan se on niinku pelata silleen himaan päin, että auto, mihin on varmasti osia niinku ympäri maailmaa, tai lähinnä just tuolla niinku, noissa Euroopan kolkissa. Kyllä. Siinä on tekemisen meininki. Hämmetti, mikä ettei. Hypätään kaksipyöräisten maailmaa hetkeksi, niin meistä molemmat on vähän pärisytellytkin, Teemu ei niinkään, mutta niin, mikä on suosikki kaksipyöräinen? Suosikki kaksipyöräinen. Suosikki mopo on se Honda Monkey kyllä, kun se on ollut ensi mopo, mutta nyt on kyllä varmaan se 500 Honda CR. Se on kyllä miehekäs laite. Ranteen venyttäjä. Siis jos ette kuulijat, katsojat tiedä, niin käykää katsomassa vaikka YouTubesta Honda CR 500 videota. Semmoinen vanhan liiton pitkäiskunen kaksitahti crossipyörä. Voimaa aivan järjetön määrä. Siis se on ihan mieletön. Jos on motocross-pyörällä ajan, niin pystyy ymmärtämään, että mistä puhutaan. Se on niin kuin kyllä itsekin on. Niin, siis sen tunnistaa, että jos joku niin pelkkää paperia, niin ne ei saa sitä edes käyntiin, koska ne ei osaa niin kuin panna primea päälle siihen. Se on niin kuin, siinä on tämmöinen, että kun se potkastaan käyntiin, niin se pitää esivirittää ensin oikeaan kohtaan, ja sen jälkeen pitää pompata niin perkeleesti siihen. Aivan. Sitten kun se pyörä potkaisee takaisin, niin nilkka lähtee irti. Niin, tai sitten niin kaverille kävi, että lähtee tangoon, niin se oikeasti niin leiskauttelee, heippa. Siinä on ihan älytön voima niin kuin siinä vehkeessä, että se, ei sitä on niin hito hankala selittää, että jokainen sen kanssa pelleily, niin tietää. Mutta se on kyllä sellainen, miten mä sanoisin, lajilegenda melkein. Kyllä. Että eihän silloin ennen aikaa nelitahtista, nehän oli niinku ihan vitsi. Ei, mutta eihän niitä ollut kuin jotain Husqvarnoja ennen. Ei meillä niinku ainakaan jotenkin porukoissa, niin ei pietty nelitahtisia vielä oikein minä. Nythän ne on ihan älyttömän hienoja. Ne oli silloin liian raskaita pyöriä. Nykyään on vähän kehittynyt ne on. Mutta et ole sitten mihinkään noihin supermotohommiin lähtenyt tai muihin? No en oikeastaan, että niin kuin kevärin aikana totta kai tuli kadulla ajeltua ja tuli keuluttua ja tuli hölmöiltyä. Mutta sitten nykypäivänä aina silloin tällöin käy moottoripyörällä ajelemassa, että ja koittaa pysyä hengissä. Mutta se on kumminkin vielä meidän kyykkypyörä. Okay. No en tiedä, se kyykkypyörä on ehkä taas niinku taloudellisista syistä, että supermoto on niin kallis seisottaa ja se on niin kallis pyörä. Että... No ei tuo kyykkypyörä käynyt ihan ilmanen ollut, kun ei itsekään oikein kerinyt ajelemaan. Niin, no se riippuu kuinka kalliin kyykkypyörä hankkii. Mutta joo, ei se ihme kyllä bonukset on vielä niin 80 pinnan, niin jotenkin siinä on vielä taloudellistakin järkeä siinä hommassa. Mutta niin, en tiedä, nyt kyllä pitkästä aikaa voisi supermotoa niin harkitakin, se olisi ihan hauska, mutta siinä on korttia kaikkien höllässä semmoista. Se on kyllä. Ei pysty vaan olemaan. Mites nyt toi Teemu saataisiin niin juonittua näihin kuvioihin mukaan, kun mulla olisi kyllä se kotari siellä tallissa, että jos crossipyörällä koettaisiin. Kyllä mä siis, niin kuin, en kyllä kiellä sitä, kyllä mä oon niin kiinnostanut kokeilla pitkään, mutta sitten ei ole ollut oikein semmoista niin kuin, tilannetta, missä se tulisi niin kuin, luonnollisesti. Se olisi varmaan joku skootteriasia tai muu. Ei, mutta siis ihan noin niin kuin, sanotaan sen vaivattomuuden takia, että jos... Niin, no siis totta kai silleen, että olisi nyt kiva vähän oppia niin kuin, ylipäätään ymmärtää, miten se niin kuin, yksinkertaisimmillaan toimii sitä kautta sitten. Niin kuin. Meillä on kyllä tallilla, jos Jesse ei varmaan kuule tätä, mutta jos mä nyt vaivihkaan lupaa hänen Solifer-automaatin sulle alle, niin se on kyllä sellainen, että siitä Mulla on se Kiinan pikkukrossi, niin se on niinku yksinkertainen ja helppo, että sillä lapsikin oppii ajamaan. No niin, eikä jopa mitään. Joo, ei kyllä se mutta kyllä mulla on, sulla ei nyt vielä näytä niinku vauhti hiipuva, mutta itsellä on niinku kyllä huomannut, että on mennyt noihin niinku tollaisiin historiikkimopoihin ja muihin. Että kyllä mulla nytkin on se 70-lukulainen Soliferi, niin ei ole kiire mihinkään köröttelevä eikä pakkoja täysin. Sen kyykkypyöräkin myy pois. Joku tämmöinen pappautuminen. Ei se vauhti ehkä ole hiipunut, mutta kyllä sitä on niinku vähän alkanut ajattelemaan enemmän niinku viime vuosina. Että tullut vähän järkeä päähän. Huomaatko semmoista, niin kuin itse huomasin, että ei palaudu enää? Mulla ainakin niin nyt, mulla 40 on ihan just taulussa, niin kun ei palaudu enää niistä, että jos käy jotain, niin siinä menee siis ihan käsittämätön määrä aikaa, jos edes niin kunnolla palautuukaan mistään, jos väät kunnolla.
Niin, no kyllä se kipeätä tekee nykyään eri tavalla kuin ennen se kaatuminen. Kyllä toi niinku, no tosiaan itse nyt en ole silloin teini-ikäisenä ajanut mopoilla, mutta taas ylipäätään silloin on muuten vaan tullut itse rymyttyä paljon. Niin kyllä se huomaa, että sä voit oikeasti, jos sulla voi käydä melkein mitä vaan, niin ei se niinku, viikon päästä pystyt vetelemään ihan samalla tavalla. Sitten taas heti niinku, kyllä se niinku siitä eteenpäin joku täyttää 20, niin alkaa huomata, että se niinku rapistuminen alkaa. 30 on ihan selkeä rajapyykki, voi ihan suoraan sanoa. Sen jälkeen on lätkät kaikki noin, niin jäänyt kyllä, ei niinku enää, siis ei vittu kun ei palaudu, että jos sitä tekisi, niin sitä pitäisi tehdä semmoisella pieteetillä, että en tiedä, että kun rupeat noihin, että valmistaudut stunttiin tai tälleen näin, niin venytteletkö, lämmitteletkö? Et itsellä ainakin se oli semmoista, että niinku pakko oli, tai niinku, sitäkään vähän ei toimi. Se vähän riippuu taas tuntista. joo, mutta niinku, että jos se on joku sellainen, no joo, ymmärrän, että jos pitää ajaa mopolla järveen, niin mitäs siinä nyt lämmittelet, mutta niin, jos nyt vaikka pitäisi keulia tai muuten rymytä, niin venytteletkö mitään hartioita tai muita, vai veätkö vaan ihan kylmiltä? No siis kyllä se on aina parempi, että jos niinku vähän tietää, että vähän rymyää siinä stuntissa, niin on se nyt parempi, että lihakset on niinku lämpimänä ja silleen niin varmaan ehkä se vaurioita. Toinen, mikä mua kiinnostaa valtavasti, on vakuutusyhtiön suhtautuminen sun toimintaan. No ihan hirveästi ei ole tarvinnut niinku viime vuosina vakuutusyhtiöltä karhuta rahoja, mutta niinku motocross-hommassa siinä joutui käyttää aika paljon vakuutuksia. Joo. Siis, mutta onko se nyt siinä, sehän on lisenssipohjasta väkisikin se freestyle? Ei ole. Okei. Ei ole. Freestyle motocrossi on taas niinku tämä uimahyppy esimerkiksi. Joo. Silloin kun ajetaan siellä radalla, niin se on sama kuin välttämättä uimahallissa uimahyppy. Okay. Sitten kun lähdetään kallioille ja silloille, niin se on se freestyle motocross-maailma. Siis mä oon jotenkin aina luullut, että siellä on oltava vähintään joku lisenssi, jos käyt niinku, ainakin niissä eventeissä. No siis lähinnä kaikki niinku harjoituspaikat, niin ne on jonkun itse rakentamia ja muita. Ja sitten kunhan sulla on vakuutukset, jos sä käyt niinku keikkaa ajamassa näytöstä, niin on se ihan hyvä olla vakuutukset nimen omasta pussista. Joo. Että niinku, sekin on aina hyvä, että näistä, mitä nyt sitten johonkin nettiin levittelee näitä omia sekoiluja, niin sitten aina kun joku ei keksi mitään muuta valittamista, että miksi näitä idiootteja pitää hoitaa sitten sairaalassa minun verorahoilla, mutta minulla on hyvät vakuutukset, ei mene penniäkään sinun verorahoilla. niin, mutta se on jotenkin, että miten se on jonkun toisen pussista, kun meistäkin jokainen tienaa omat rahansa, maksaa omat vakuutuksensa ja ei välttämättä käytä koskaan niitä vakuutuksia pennilläkään, niin ei ehkä hirveän validi argumentti. Pahoittelen. Sitten ei todellakaan mennä veroasioihin. Mulla keittää saman tien. Voidaan skipata se keskustelu. Joo, mielellään. Mutta siis se, että sä oot kuitenkin päässyt siihen pisteeseen, että sä pystyt työllistämään itsesi halutessasi noihin hommiin. Ja se ei Suomen maassa käsittääkseni ole kuitenkaan ihan semmoista, että ihan jokainen siihen pystyy. Eli pitää olla vähän kytköksiä ja vähän nimeäkin. No siis on mahdollista työllistää itteeni, mutta Suomen maassa on erittäin hankalaa. Ja varsinkin tässä tilanteessa, tässä maailmantilanteessa. Mutta sitten kyllä se mun mielestä se verkostoituminen ja oman nimen saaminen, niin se on se tärkein siinä, että porukka tietää, että mitä tämä kaveri pystyy tekemään. No kyllä toi sanotaan viimeistään niin MC Helper Kings, niin varmaan tuo nimeä siihen hommaan. Että kyllä se oli sen vähän, mitä on niitä nähnyt, niin kyllä se on ihan, sanotaan oivaa ajamista ja niin edelleen, että käykää ihmeessä katsomassa, kun se sitten joskus julkaistaan. Ja noikin on kyllä silleen hauska myös tälleen tuotantoteknisesti miettiä, että tossakin jos mietitään, että dialogikohtaus leffassa, että kuvataan 10 tunnin kuvauspäivä, se on 4,5 minuuttia valmista matskua. Ja sitten just vaikka mitä kuvattiin se järveen ajo, niin se, että se on 8 tunnin päivä, ja sitten tulee 15 sekuntia valmista matskua. Niin, että se stuntit on työläitä. Niin, ne on, ja sitten kun se on että se pitää vaan valmistella silleen, että koska noissakin monesti on, että sitä voi yrittää vain 1 tai 2 kertaa esimerkiksi.
Niin sit sitä mieluummin kannattaa valmistella 4 tuntia ja sitten vetää se niinku ykkösellä purkkiin. Mutta taas Piisun mä vielä terveisiä, että sinne ei koskaan voi valmistaa. Se on aina silleen, että tuppa käymään täällä, meillä olisi pari ideaa. Sitten kuvataan. Silloinkin, jos sitten tulee sille, joo, tää on tämmöistä, ja sitten kun pääset paikan päälle, niin joo, me kirjoitettiin tää uudestaan. Niin. Tuli tämmönen pieni twisti. Että aja nyt vaan täysiä tosta. Ja mielellä jos keulit vielä, niin sit tähtää noitten 2 puun välistä. Siinä on vähän hintsusti tilaa, mutta anna mennä vaan niin urku auki, niin kyllä se siitä. Kyllä. Mutta niin on Piisun vieläkin menty eteenpäin siinä, että mikähän MC-helpperi se oli, missä mä hyppäsin mopolla sillalta. Joo. Niin, se oli niinku just mulle tehty stuntti, että varmaan kukaan muu Suomessa ei olisi niinku lähtenyt tekemään sitä, mutta mulle siinä oli taas niinku se mopolla hyppääminen ja uimahyppääminen yhdistettiin, niin se oli niinku tehty minulle, mutta sitten taas siinä oli niinku henkisesti aika kova valmistautuminen siihen, ja sitten kun piti ruveta tekemään, niin ei mopo käy, ja mopo ei liiku, ja sitten puretaan kaasaria, mutta se meni sitten loppujen lopuksi ihan hyvin. Onko sulla sitten jotain niinku tavoitteita, mitä suunnitelmia tulevaisuuteen? Tai? Mä oon vähän silleen, että mulla on aina jotain meneillään, että aina mä oon vähän yrittänyt pyrkiäkin siitä pois, että ei niinku tarvitsisi olla mitään isompaa projektia koko ajan päällä, mutta sitten aina sitä vaan jotakin on silleen, mitä voi aina puuhata. Mutta niinku, mulla on nyt taas semmoinen elämäntilanne, että muksu syntyy tuossa muutamien viikkojen päästä, niin sitten taas arki muuttuu eri lailla, niin ei ole tässä nyt sen hirveämpiä suunnitelmia tehnyt niin kovin pitkälle, että harrastaminen jatkuu, mutta saa nähdä, että kuinka kireällä ruuvilla harrastetaan. Kyllä se voi vaikuttaa siihen ainakin, että minkä verran lähdetään tekemään ihan niitä vitostason juttuja sitten. Joo, kyllä itsellä lapsen saanti kyllä varmaan vähän kyllä hölläs pahimpia hölmöilyjä aikana, että niin, nyt se on kyllä jo esikoinenkin sen ikäinen, että se kerkee omat hölmöilynsä tehdä itsekin, että se on jo 19 kohta. Mutta niin, toivotamme onnea. Kyllä. Kiitos. Todennäköisesti hän on jo maailmassa, kun tämä jakso tulee pihalle, mutta niin, me ollaan tälleen niin kuin esionniteltu. Kyllä. Hyvä. Ja se on hieno asia. Se on jotenkin semmoinen viimeinen niin kuin ovi jotenkin aukeaa. Että sitä voi niin kuin kuvitella päässä, mutta sekin on niitä, että ennen kuin sen on kokenut itse, niin siihen on hirmu hankala niin kuin asettua siihen asemaan. Et mulla ainakin se lisäsi niin kuin tiettyjä pelkoja ihan älyttömästi. Lähinnä menettämisen pelkoa tai sitä just, että jos noissa hölmöilyissä käy jotakin, niin että onko sitten paikalla. Sitä harvoin tulee niin kuin silleen, eikä nuorempana nyt tietenkään ehkä tarvikaan niitä niin miettiä, mutta niin se on ehdottomasti kyllä sellainen homma, mikä niin kuin itselle löi vähän toppia niihin hommiin. Et en tiedä, käykö sulle sama vai tuleeko se meininkin jatkuu samana, mutta tulee suunnitelmallisuutta esimerkiksi enemmän. No siis, koska sehän on ihan sama. Kyllä sitä on niin kuin viime vuosina tullut sitä suunnitelmallisuutta enemmän, ja sitten varsinkin niin kuin base-hyppymaailmassa niin ei ole varaa mokata. Joo. Kyllä sitä sitten, niin kuin, jos on joku hyppy on silleen vähän jäykkä, niin kyllä sitä sitten taas alkaa punnitsemaan, että no, mitä mä saan tästä irti, ja että niin kuin, no ne sävärit. Kuinka helposti mä voin kuolla tässä? Niin. Ootko muuten, mun pakko vielä sen verran tuohon liitopukun base-hyppy, tai eihän se ole base-hyppy, se liitohyppy sieltä vuorenrinteeltä, mutta se... On sekin base-hyppäämistä, mutta... Niin, joo, mutta no siis siinä on eroja, että hypätäänkö nyt jostain piipusta tai talon katolta tai muuta, vai hypätäänkö oikeasti johonkin laaksoon tai muuta, mutta siis se liitopukuhomma, kun niitä näkee, että kun ne vetää jonkun kivimuodostelman läpi ja muuta, niin ei siinä ihan oikeasti, niin eikö... Aha, kato, Jami otti pikkusen liikaa vasemmalle ja jäi tuohon matkalle. Niin... Joo, kyllä siinä niinku maailmalla tuossa wingsuit-hommassa, niin kyllä siinä monet on niinku ne turvamarginaalit kiristänyt silleen ihan loppuun ja sitten vielä viilannut vähän, että niinku siinä ei oikeasti ole yhtään varaa mokata, jos sä vedät oikeasti jotain jäykkää linjaa se mekko päällä. Että se jotenkin ei... En tiedä, mitä pitäisi tapahtua, että meikäläisen siihen hommaan saisi mä varmaan liian painavakin perkele, mutta niinku se, että siis se on uskomattoman hienoa kuvaa, mitä niinku näkee tuolla YouTubesta ja muuta. Siis nämä on ihan mielettömiä ne videot, kun ne onnistuu.
Että ei hemmetti. Siis ne on niitä hetkiä, että itse on silleen, että ei ole totta, että miten hienoa. Mutta niin kuin sekin on jännä, että ihmiset, jotka ei niin kuin ymmärrä taas lajista, niin ne ei ymmärrä, että mitä se vaatii. Että niin kuin jossain vuorella, jos on tämmöinen niin kuin exit-paikka, siis exit-paikalla tarkoitan sitä, että mistä hypätään kalliolta basehyppyjä, niin jos on semmoinen exit-paikka, mihin niin kuin esimerkiksi turistit pääsee niin kuin siihen viereen katsomaan, niin sieltä saattaa tulla kiinalaiset turistit kyselemään, että niin kuin, mistä mä voin vuokrata kamat, että minäkin haluan kokeilla. Mutta siis sitten olet silleen, että ei tämä ihan toimi niin kuin. Tämä ei nyt ihan toimi niin. Tai sitten jos se exit-paikka on semmoisessa paikkaa, mikä ei todellakaan ole turisteille, niin se, että se kuvataan se hyppy ja muu, niin se on vähän vaatinut hommia jo ennen kuin sinne päästään sinne exit-paikalle. Että ei sekään ihan ongelmatonta ole. Niin, ja niin kuin, ehkä se taas kertoo siitä, että nykyään on semmoinen, kielletään kaikki, vaarallinen, missä voi teloa itsensä. Ja sitten jos joku teloa itsensä, niin siihen pitää löytää syyllinen. Että sehän ei missään nimessä ole se, joka on telonut itsensä. Että jos joku hyppää jostakin ja teloo itsensä, niin sitten mietitään, että no miten se pääsi hyppäämään sieltä, että tähän pitää nyt joku saada vastuuseen. Jonkun maan oikeasti hallitus. Niin. Joo. Että niin voitaisiko joskus olla vaan silleen, että no mitäs hyppäs. Niin. Eikä niin, siis ei, kyllä silleen, että kielletään savupiiput, koska joku voi hypätä sieltä. Ei, mutta siis kyllähän ihminen on itsellään vastuu. Niin, nimenomaan kyllä se hyppää ja sen tietää, mihin se on ryhtymässä. Ei sitä kukaan sinne pakota. Nimenomaan, ja sitten niin kuin mun mielestä tästä tulee sellaisia lieveilmiöitä, että kun lapsesta asti jo kielletään kiipeily kaikkialle ja pitäisi niin kuin muksu kasvattaa kypärä päässä, niin missään vaiheessa se ei sitten opi, että niin kuin mitkä ne on ne rajat, että mitä pystyy tekemään. Ja mun mielestä se on niin kuin erittäin tärkeää elämässä, koska varsinkin tämmöinen jenkkimeininki ja Suomessakin niin kuin kaupungeissa huomannut jo sen, että ihmiset elää semmoisessa niin kuin valheellisessa turvallisuuden kuplassa. Että niin kuin kaikki on tehty turvalliseksi, mitä ei voi käydä. Ja sitten niin kuin sitten kun jotain käy tavallaan, niin sitten se niin kuin koko maailmankuva romahtaa, koska sulle vähän niin kuin luvattiin, että mitään ei tapahdu. Niin kuin esimerkiksi tästä on ollut sellaisia surullisia esimerkkejä. Muistaakseni tässä Helsingissä oli joku pulkkamäki, mitä niin kuin porukka käy laskemassa. Ja sitten tästä oli Iltalehdessäkin juttu, ja sitten se äiti oli siis mennyt muksunsa kanssa sinne pulkkamäkeen, missä ne on aikaisemminkin käynyt. Ja siinä meni siis tämmöinen joku pyörätie siinä puolivälissä mäkeä. Siinä oli sitten aura-auto käynyt työntämässä, ja siellä oli tullut semmoinen korkea penkka, että siinä oli niinku hyppyri siinä, ja sitten oli vielä semmoinen vähän jäinen keli. Äiti kuvasi sen videon ja laittoi muksun siitä samasta mäestä niinku silleen, että käytännössä otti 50 metriä vauhtia ja hyppäsi sitä hyppyristä, mikä oli se penkka, ja teloi itseensä siinä, niin äiti sitten siellä kyseli, että kuka tästä on vastuussa, että kun on näin vaaralliseksi tehty tämä pulkkamäki, mutta että niinku, kai nyt itse pitäisi tajuta, että jos tuollaisella vauhdilla lasketaan hyppyriin, niin se voi käydä huonosti. Niin, ja se, että niinku, sai varmaan tosi hyvää some-sisältöä siitä. Ja tuossa on siis, toi on kanssa just se, että pitää niin kuin itse tiedostaa, että mitä on tekemässä. Nimenomaan. Mä voin heittää hyvän esimerkin itse yläasteelta. Tiedätte, kun kerrostaloissa on joskus silleen niin kuin pari porrasta siihen, niin kuin, että se etuovi alkaa. Siinä on semmoinen pieni tasan, missä on sitten yleensä sitten semmoinen niin kuin rattaille semmoinen pieni liuska. No mä kokeilin kerran, olin silleen, että ajoin pyörällä paljon silloin. Ja olin silleen, että no mäpä kokeilen, että mä hyppään niin kuin pyörällä siihen tasanteelle. Ja otin sieltä varmaan 50 metriä vauhtia, ajoin siihen luiskaan, noin puolen metrin korkeudessa törmäsin siihen seinään, kimposin takaisin luiskaa pitkin alas ja mietin silleen, että mitäs tässä just tapahtui. Sitten mä menen kokeilemaan silleen, että se pyörä ei edes paikallaan mahu siihen tasanteelle. Sitten oli silleen, että niin, että kun otat 50 metriä vauhtia tuohon, niin se ei välttämättä silloinkaan mahu siihen tasanteelle. No nimenomaan sä silloin todennäköisesti opit aika paljon siitä. Joo, se niinku, mutta siinä on se joku sanotaan 15 vuoden ikä, että ennen sitä sä et ymmärrä sun omaa kuolevaisuutta. Ja sit sama kuin että joskus just ajanut pyörällä, rakentanut kaverten kanssa jotain pieniä hyppyreitä ja muita ja
niinku näin. Sitten sä niinku välillä lentelet johonkin, että siinä onkin joku lyhtypylväs tai joku vastaava ja lennät tangon yli. Ja tämmöisiä klassisia juttuja, mitä teinää tulee tehtyä. Mutta siinä jotenkin, kun ikinä, koputan nyt puuta, mutta ikinä kun ei ole sattunut mitään, niin tavallaan, niin sitten siinä on niinku se jännä, että sitten se just oma kuolevaisuus ei jotenkin niinku hahmotu, ennen kuin sitten se tulee jossain vaiheessa sit kerralla semmoisena, mitä ei tarvitse sattua edes, mutta tulee niinku semmoinen tajuaminen. Niin, tai sitten jos jollekin kaverille sattuu, niin sekin niinku kyllä opettaa. Että... Tuli Pulkkamäestä vielä mieleen, haluan lähettää terveisiä ystävälleni Jonille, joka siis pelasi jääkiekkoon jonkunmoisen tovin, entinen luokkakaverini, ja pelattiinpa yhdessä niinku jalkapalloa ja muutakin, niin Joni just tässä taannoin laski Pulkkamäestä ja oli vaille 4 raja halvaantuneena, sille murtu siis selkäranka, mutta Joni kuntoutuu ja jopa vähän käveleekin, että nilkat ei toimi vieläkään, mutta niinku meinas käydä todella pahasti. Ei se Pulkkamäkikin on ihan hauskaa, mutta voin sanoa, että siellä niitä muuten käy niitä onnettomuuksia tosi paljon ja käy ihan semmoisellekin, ketkä on niinku kontaktilajejakin harrastanut paljon, niin ei se sitä kato. Et en tiedä miten siinä kävi, kun se tuli vaan sairaalasta päivitys, mä katsoin, mitä helvettiä tässä on oikein käynyt. Laskin vähän Pulkkamäestä ja selkäranka murtuu. Että niinku, noin pienestä se voi olla kiinni arkisessakin asiassa. Mutta niinku sitten taas jos joku nuori oikeasti hölmöilee ja se tekee semmoista, mitä se ei oikeasti tiedä, mitä se on tekemässä, niin ei sitäkään niinku pitäisi kieltää. Et kyllä mun mielestä pitäisi niinku valistaa, että miten ne asiat voi tehdä oikein. Ja mun mielestä tärkeä oppi on, niinku, että voi oppia muiden virheistä ja itse tarvitse toistaa niitä. Kyllä. Ja toi on myös semmoinen, mitä ollaan niinku ylipäätään aiheena koitettu tässä podcastissakin niinku ihmisille opettaa. Että sama juttu kuin niinku leffahommissa, että kannattaa olla muiden leffoissa mukana ensin, että sit sun ei tarvitse itse, kun lähdet tekemään ekaa omaa leffaa, niin ei tarvitse tehdä ihan kaikkia juttuja niin kuin kantapään kautta. Että kantapääopisto on tuttu paikka. Tuli niin tuosta jälkikasvun saamisesta vielä mieleen, että kyllähän se sullakin niin kuin, oletan, että tulevan poikasi tai tyttäresi kanssa niin on ehkä samoja intressejä sitten noiden niin kuin vauhtilajien tai muiden kautta ehkä. En sano, että se on sitähän ei koskaan tiedä. Niin, nimenomaan, mutta kyllä itsellä niinku aika nastoja hetkiä on ollut, kun molemmat on oma crossipyörä päällä ja vetää yläfemmat jonkun, tiedätkö, niinku kukkulan päällä, niin on se nyt aika siistiä jumalaa. Ja niinku se, että ei ole ikinä ollut mikään niinku, tarve niille sitä tuputtaa. Kyllä ne on hakeutunut ihan itse sinne hommiin ja tuetaan. Että kyllä siinkin voi käydä huonosti. Kyllä minä sen tiedostan, mutta sitten satsataan varusteisiin ja muihin sen verran, että ollaan kaikki mahdollinen niin tehty sen eteen, ettei niin ainakaan käy pahasti. Koska ethän se nyt voi loputtomiin niin estääkään ihmisiä, jos sillä on niin palo siihen hommaan. Sehän on tukahduttamista, se on huono asia. Mutta siis tärkeähän se on vaan, että niin ei työnnä mihinkään tiettyyn suuntaan. Niin kyllä. Just se, että jos hänestä tulee insinööri, niin hänestä tulee insinööri, tai jos hänestä tulee base-hyppääjä, niin hänestä tulee base-hyppääjä. Eikö se onnellisuus just ole niin oikeasti tärkeää? Niin, kyllä. Miten se niin kahlitsemalla teet kenenkään onnelliseksi? Mun mielestä se on ehkä semmoinen, mikä kannattaisi pitää mielessä. Että ihan samanlaisia... Pätee kaikki ihmissuhteisiin muutenkin. Niin. No, mutta siis kyllä henkilön kahle on ihan yhtä paha kuin fyysinen kahle, jos se niin pitää otteessa. Että ei se niin kuin, että mä luulen että kuitenkin, että sä oot onnellinen. No joo, niin. Näinkin voisi sanoa. Joku toinen kauhistelee, että miten toi nyt tommoista tekee. Että hyi kamala, sehän voi kuolla. Aivan. Se tekee minut onnelliseksi, kun meidän kuolla. niin, mutta se, että jos se ei sille toiselle kelpaa, niin kummalla teistä on ongelma. Toinen elää niin kuin elämänsä parasta aikaa ja uhmaa vähän ehkä kuolemaakin tai omaa terveyttä, mutta on onnellinen ja elää oikeasti niin kuin täysin. Ja toinen oikeasti katsoo A-studiota ja niin kuin vihaa lunta ja ei käy ulkona ikinä. Jos se on hänen universumi, niin hyväksytään hänet semmoisena. Mutta kyllä se vaan niin sitten menee, että jos niinku niitä unelmia haluaa saavuttaa, niin kyllä se on pakko sitten mennä myös vähän omalle epämukavuusalueelle. Että mä oon aina sanonut, että mä oon enemmän tekijämiehiä kuin puhuja, mutta tässä sitä ollaan podcastissa puhumassa. Ja nyt ollaan epämukavuusalueella. Kyllä. Et antakaa mopo alle, niin katsotaan. Kyllä. Mopo alle ja mikki päähän. Niin. No mutta siis sehän, niinku, niitähän on nykyään niitä mikkejä, niin kyllä mä luulen, että niinku, ei se, että jos lähtisi radalle, niin kyllä se olisi ähinä ehkä enimmikseen, mutta kyllä sitä pystyisi silleen, että hei, vähän meni kovaa tuohon. Niinku. Itse asiassa
Sebastian Westberg, Suomen parhaimpia freestyle-motocross-kuljettajia, niin järkkää nyt joka vuosi sen tuolla ajopaikallaan semmoisen tapahtuman, mihin tulee yleisöä, ja sitten siinä ajetaan näytöstä ja vähän sellaista leikkimielistä kilpaa, semmoinen niin kuin näytöskilpailu. Ja se sitten on tehnyt sitä, että sillä on mikki päässä ja sitten se ajaa sitä rataa ja selostaa samalla. Joo. Niin se on kyllä mun mielestä hauska. Kyllä. Tuleeko siitä mitään kontenttia mihinkään jako? Vai onko se ihan vaan sitten paikan? Kyllä niin kuin YouTubesta löytyy se FMX Fest. Niin. Mulla on mennyt ihan hutiin, pakko niin siis ihan kiinnostaa älyttömästi. Tämä on hito hauska. Mutta niin kyllä unelmat on tehty niin kuin toteutettaviksi. Älkää nyt vaan jääkö kotiin niin kuin odottamaan ainakaan, että sieltä tulee joku hakemaan. Tehdäänpä sinusta niin kuin kuski tai basehyppäjä. Ei. Pitää vähän oikeasti ottaa polveen rupeaa ja arpeet, niin kuin rupeaa hommat toimimaan, mutta kyllä se sieltä. Niin, ja sitten kunhan niin kuin lähtee tekemään jotakin, mikä vie sitä kohti. Kyllä. Kiipe. Aloittaa pienistä asioista, koska kaikki joka kerta kun sä menet epämukavuusalueelle, niin se epämukavuusalue pienenee. Niin tavallaan se voi aloittaa pienistä, esimerkiksi se, että niin kuin itse vaikka käy istumassa edes sen mopon päällä. Se on kaikki on, niin kuin, se on yksi askel lähempänä sitä, että sä joskus ajat sillä. Tai joskus niin kuin, hyppäät sillä tai ihan mitä vaan. Tämäkin on niin yllättävän mukava, että saatan mennä johonkin toisenkin podcastiin. Niin, nimenomaan. Hei, kiitos. Tämähän oli kehu meille. Kaikki muuten meillä onkin tuolla meidän kellariosastolla kaavassa. Ei ole oikein voitu päästää pois, että saataisiin vielä joskus lisääkin vielä. Mutta kyllä niin kuin, se on samalla tavalla just opeteltava asia, että voi olla just, että semmoinen, niin kuin sanoit, että tekijäihmisille se puhuminen voi olla vaikeampaa ja sitten taas niin kuin puhuja-ihmisille se tekeminen voi olla vaikeampaa, mutta niin kuin molemmat pystyy oppimaan molemmista, kun lähtee vaan niin kuin rohkeasti kokeilemaan erilaisia juttuja. Mä luulen, että meillä on sen verran niin kuin tulevissa katsojissa noita motocross- ja ajoentusiasteja, niin selkeä semmoinen muutos tuli jossain vaiheessa crossissa. Eli sen hyppäämisen kanssa se semmoinen vippi, tiedät mitä tarkoitan, eli kun se vetää niin vaakaa. Mä olin siinä vaiheessa niin siitä hommasta pihalla. Mä en tiedä, mulle ei varmaan lähtisi, että ehkä pitäisi oikeasti ajaa, että sillähän saadaan kuitenkin ilmaa enemmän. Saadaan niin se... Mun mielestä niin se on taas niin kuin, tuolla niin kuin rata-ajamisessa sillä yritetään pitää se vauhti paremmin päällä, että se hyppy jää pienemmäksi. Niin, saadaan se rengas nopeammin maahan. Joo, siis tarkoitan just tätä, että saadaan niinku... Mutta sitten taas niinku freestyle-motocrossissa, niin se koitetaan vaan tehdä mahdollisimman isosti, näyttävästi. Mutta en tiedä missä vaiheessa se tuli, mutta semmoinen trendi siihen tuli, että ei hypätäkään enää tälleen suoraan, vaan niinku tehdään se semmoinen vippi. Ja sitten se just niinku ratacrossissa, niin että se on just sellainen liippi niinku vaan, että saadaan pyörä takaisin. Ja sitten kumminkin niinku freestylissa niin ihan helvetillinen poke, ja nyt on tullut kuitenkin, niinku on tullut voltteja eteen taakse, on niinku ihan älyttömiä noita temppuja niinku crossipyörällä, minkä ei pitäisi niinku fysiikallakin mukaan olla mahdollistakaan. Mutta ootko miettinyt sitä, että jotkut tekee niitä moottorikelkalla? On ja on nähnytkin miten siinä niinku käy. Se painaa sen 3000 kiloa se laite. Joo. Ja todella kömpelö. Joo, niin, tai siis se tuntuu kömpelölle, mutta kun tempaset umpihangessa niin paljon kun lähtee, niin ei se niin kömpelö sitten enää olekaan. Se niin jotenkin ihan käsittämätöntä. Se on sinne hankeen tehty, mutta sitten kun sillä pitäisi ramppiin ajaa, niin... En aio ikinä ajaa rampista. En ole minäkään moottorikelkan rampista ajanut. Mutta kyllähän ihmiset jongloiraa moottorisahoillakin, että se on tekniikkalaji. Niin, toihan on sitä tavallaan, että niinku kysyntä määrää sitä tarjontaakin, että kun tavallaan tuli freestyle crossi, mikä oli sitä aikanaan kuitenkin niinku, se oli ihan ällistyttävää kaiken niinku skeittaamisen ja BMX-touhu ja varmaan osittain niinku jopa lumilautailu ja näitäkin kun kuvattiin ja muuta, niin piti saada jotain siihen, niin sitten tulee tollanen, että katsotaan kuka oikeasti tekee hulluimmat temput ja pystyy siihen. Ja sitten nyt kun sekään ei niinku mukamas enää riitä, niin sitten pitää jo mennä moottorikelkoon, että seuraavaksi on varmaan auton niinku silleen, että kuka ajaa Morris Marinalla takapäri voltivittiöstä. Ja sitten pitää hypätä motocross-pyörällä basehyppyjä. Niin, kyllä. Mutta eikö niitäkin ole niinku tehty? On niitä tehty, että edesmennyt Antti Pendikainen teki Suomessa ensimmäisen, mutta sitten Jenkeissä niitä on tehty useampi silleen, että niinku
pyörässä on varjo ja pystytään se pyörä vielä ajamaan pois sieltä niin kuin ländiltä, mutta niin mä halusin nimenomaan tehdä siihen tyyliin ja se täällä meidän Suomen tasaisessa maastossa oli hieman hankala toteuttaa, mutta se sitten onnistui kuitenkin hieman silleen omilla luvilla. Siihen on syynsä, että sitä ei löydy sitä videota YouTubesta. No mutta sinä kuitenkin istut siinä, niin oletamme, että se meni edes sinne päin. Se meni äärettömän hyvin, just niin kuin sen oli suunnitellutkin ja pystyi vielä ajamaan sen pyörän sieltä montun pohjalta pois ja se meni vielä kaupaskin se pyörä sen jälkeen. Joo, se Pentikäinen oli huima ukko kyllä, perkelemä. Ihan ei lähtisi itseltä, ei vaan lähtisi, ei mitenkään. Vaikka on ajanut tai muuta, niin sillä oli ihan älyttömiä ne sen temput kyllä. Joo, kyllä mä oon niinku aina ihaillut sitä, minkälainen Pendiksellä oli niinku mielikuvitus, että semmoinen, niinku, missä muut ajattelee, että tulee rajat vastaan, mutta sitten taas kun ongelmat on tehty ratkaistavaksi. Hän veti kyllä niinku hyppyrillä vielä rajaili, että pauke kävi ja varjoselässä saa. Et ei se, meillä on Suomessa tekijöitä onneksi. Että ei jäädä niinku joka homma. Niin, mutta ei jäädä niinku ulkomaisten tähtien varjoon siinäkään, että meillä sitä vaan niinku, siis meillä ehkä pidetään sitä niin paheksuttavana. Meillä on oikeasti, siis suomalaisethan on sellaisia niinku sääntöjä rakastavia ihmisiä, vähän kapinoidaan joskus tai jotain, mutta se on lähinnä sitä ABC-pöydän kulmassa niinku nurinaa. Että niinku, jos on liikennemerkki, että älä tupakoi tässä, niin vittu siinä ei ole yhtään suomalaista körssiä, sitten on joku italian sanoo. Niin. Ei sitä kiinnosta. Kokemuksella olin ABS:llä töissä 2 vuotta. Niin siellä oli teinejä röökillä siinä kaasukaapin vieressä pihalla. Ja sitten siinä itse olin silleen, että niinku, mua ei suoraan sanottuna kiinnosta, jos te nyt haluatte räjäyttää ihtenne. Mutta kaasut maksaa. mutta tavallaan se, että kun minun työvuoro kestää vielä 3 tuntia, niin mä en halua mennä sinne mukana. Että tavallaan, että niinku, joltain ihmistä puuttuu kyllä niinku itsesuojeluvaisto niinku kokonaan. Että silleen, että niinku en niinku käsittää. Sen lisäksi, että siinä on isolla, että tupakointi kielletty, niin sen lisäksi siinä on niinku oikeasti kaasupullojen merkki siinä vieressä. Että se on niinku... No jos he olivat syrjäytyneitä huonosti voivia nuoria ja halusivat päättää päivänsä tällaiseen Big Bangiin. Niin. En tiedä. Mutta sekin on hyvä, että sä et niinku kieltänyt niitä, mutta sä valistit niitä. Että niin, että 3 tunnin jälkeen. Voitte nyt räjäyttää itsenne tässä. 3 tuntia sitten vuoro loppuu. Ei, kyllä mä poistin heidät tilasta alueelta. Hyvä Teemu. Sinä pelastit henkiä. Kyllä. Loit niinku, tai annoit veronmaksajien jatkaa kypsymistään. Kyllä. Ja pulit saivat edelleen nostaa nakkeja yöllä. Siinä se lähinnä oli se mun toimenkuva. Myin puleille nakkeja ja sitten jossain vaiheessa mietin, että ei tämä ole ehkä se minun juttu. Ehkä mä haluankin tehdä elokuvia mieluummin. Ja nyt ollaan tässä. Ollaan tässä. Jotain oot tehnyt oikein. Niin. Hypätäänkö spesiaalijakson suunnitteluun, koska tiedän, että se tulee olemaan sulle äärimmäisen epämieluisa. Sitä vähän sivuttiinkin tuossa, mutta ehdotan seuraavaa, että Teemu pitää ajaa jollakin mopolla, joko meidän tallin tai jollain valikoidulla mopolla joku tämmöinen. Se kuulostaa erittäin hyvältä. Ei ehkä mitään stunttia, mutta katsotaan miten se etenee. Niin. Että, vähän pitää ruovittaa ainakin. Kyllä. jotain tämmöisiä kommelluksia. Voitaisiin tehdä joku tällainen tiiseri vaikka siitä. Siitä niinku, että olevina johonkin sarjaan. Siihen on pakko ehkä ottaa, kun meillä on sä oot lanseerannut tämän aina aloituksen ennen kuin startataan podcasti, niin sä oot aina silleen aja. Niin siitä voidaan tehdä kanssa semmoinen niin lentävä lausahdus siihen. Joo. Siinä on taas, koska mitäs me tehdään sillä aikaa? Paitsi naurataan vieressä. Varmaan naurataan vieressä. Niin, toinen kuva ja toinen... Oliko sulla mitään, no sulla on se pienkrossipyörä. Mulla on se pienkrossipyörä. Sinä kato sillä Teemun kanssa. Niin se voisi olla, joo. Otetaanko Pekko tai joku mukaan, että sä ajaa, niin mä saan kato sellaista, anteeksi! Niin saa sellaista ajokuvaa, niin jossakin joku tämmönen. Kasvutarina. Kasvutarina, kyllä. Ajattelin, se päättyy sanoa, now I'm a man. Äijä on ajanut mopolla. Niin, jep. Eikö se hieno? Oisanto. Oisko hieno?
Kasvutarina. Ajattelin, että sä saisit olla tavallaan kätilönä tässä. Siinähän se on. Niin, joku tämmönen. Kyllä. Missä sitä muuten kuvattaisiin? Se selvinnee lähempänä. No sovitaan joku. Meillä on nyt ollut niin hulluja ideoita tässä niin kuin kaikkea muutakin, että ei tämä nyt varmasti häviä niille. Ei. Kyllä. Kasvutorinnasta maailmanvalloitukseen. Koska mä en jaksa pikkuhiljaa siinä. Se rupeaa olemaan pikkuhiljaa siinä. Aika hyvä paketti tässä on. Kyllä. No mutta kiitos sulle siitä. Kyllä, kiitos. Kiitos Onko teille. jotain, mitä haluat sanoa vielä? No ei tässä mitään ihmeitä, kun että pysykää terve. Pysykää terveenä. Ja edelleen onnittelen Ja hengissä. tulevasta Niin. vanhemmuudesta ja Kiitos. sen tuomista niin iloista kuin haasteistakin. Se nimittäin ihmisenä kasvattaa halusit tai et. Kyllä. Elämä niin parhaita asioita. Kyllä, kuten tämä podcast. Kyllä. Näihin tunnelmiin. Tämä oli Meininkipaja podcast. Mä oon Myöhäisen Teemu. Keituri Olli. Ja Kumpulaisen Kasperi. No niin, nähdään. Nähdään. Moi.